Voi jeba. Nyt on täällä hernekeittoa tarjoustalossa. 10 hernekeittoa. Mulla on vähän semmonen uijattu olo, koska siinä sanottiin, että haluaisi jalostaa hernekeitto halvalla. Täällä jalostaa on nähnyt, mutta otetaan 10 sitten. 79 senttiä tölkki. Myyrin kauppakeskuksen tarjoustalo Vantaalla. Paljonhan me tarvitsemme. Monta näitä nyt on? 12. Pistetään 2. Pistetään 2. 3, 5, 15, 16, 17, 18, 19. Hyvä purkki. 20 rallaa. Oho, tähän painaa jo jotta. Ei sitten muuta. Lähdetään tarjouksia vielä kertymään lisää tässä. Jatketaan sitten. Oh. Noniin. Nyt on sitten suodatipussit. 2 pakettia, 2,50. Pistetään mukaan joukkoon iloisella. Olisiko täällä kaffia? Mun mielestä tää oli tää saludo alennuksessa. Otetaan sinne. Katsotaan vielä, jos täällä olisi jotain ostamisen arvosta sitten. Niin! Nyt ei täällä maailmassa vaan ruoka loppu, niin täytyy sitä olla vähän pullaa kahvihetkeen ratoksi näissä. Näin nyt tässä. Nää ihmiset ostelee tällaista paskaa. Minä ostan hernekeittoa. Siinä on kirja. No niin, stadiumin kassillinen 10 hernekeittoa. Ja ei oo muuta ihan kevyt. No niin, sitten me lähdemme. Ei mitään. Tämmöstä herkkua.